juttu näistä kylmäaineista. Tämä kylmäaineiden kanssa lotrautuminenhan on Suomessa periaatteessa luvanvaraista touhu, tai ainakin niiden ostaminen on luvanvaraista, eli kylmäaineita ei tavallisille kuluttajille myyvä, eikä niitä saa myyvä. Taas niin kuin USAssa, Venäjällä tuolla, niin kylmäaineita saa ihan vapaasti ostaa. Itse kukin saa täyttää esimerkiksi oman autonsa ilmastointijärjestelmän. Niitä on semmoisia ihan täyttöpakkauksia myytävänä. Ne, joilla tämmöiset kylmäaineluvat on, ja jos ne niitä kylmäaineita suhauttelee ilmaan, niin niistä siitä voi saada muistaakseni 2 vuotta vankeutta on maksimirangaistus. Mutta katsotaanhan niin mistä niitä kylmäaineita oikein sitten löytyy. Tässä meillä on tällainen kylmäaine kuin R1234ZE, eli HFO1234ZE. Ja tätähän ei siis EU-asetuksen mukaisesti saa myydä muuta kuin sellaisille yrityksille, joilla on voimassa oleva F-kaasusertifikaatti. Eli nämä F-kaasut ovat kylmäaineita ja kasvihuonekaasuja. Luvanvaraisia tuotteita Suomessa siis. Mutta mitä tämä R1234ZE sitten oikein on? Katsotaan. Elikkä sehän on tetrafluoropropeenia. 1,333 tetrafluoropropeeni. Ja tuolla on tuo 1234ZE kylmäainetta. Ja missä tätä kyseistä kylmäainetta sitten on? Tässä on esimerkiksi tämmöinen Wurtin kylmäspray. No, tässähän nyt ei tuotesisällössä tietenkään lue, että mitä se itse asiassa on. Mutta lakihan velvoittaa kaikkien kemikaalien kohdalla antamaan tai laittamaan kuluttajien saataville käyttöturvallisuustiedotteen. Ja katsotaan siitä, mitä tämä kylmä spray sisältää. Tätä siis voi ostaa ihan normaalista mistä tahansa kaupoista. Eli mitä se nyt sisältää sitten? Tässä on tämä tuon aineen käyttöturvallisuustiedote. Niin se sisältää 1,333 tetrafluoripropeeni. Ja mitä se olikaan se tetrafluoripropeeni? No, sehän oli tätä R1234ZE kylmäainetta, joka on siis luvanvaraista. Mutta kuitenkin sitä myydään tässä. Ja kotoisempi kylmäaine, eli R134, jota käytetään autojen ilmastointilaitteissa yleisesti. Se on sitten tätä tetrafluorietaania, jota sitten löytyy muun muassa CRC:n vastaavasta tuotteesta, muun muassa Motonet myy tätä kylmäspreitä, joka siis sisältää R134A kylmäainetta. Eli tämmöisistä purkeista tai tämmöisissä purkeissa tätä kylmäainetta saa ostaa täysin vapaasti ja ilman lupia. Mutta sitten jos minä haluaisin esimerkiksi ostaa semmoisen purkin, mistä saisi täytettyä minun auton ilmastointilaitteen, niin se ei käy. Tai minä en voi tilata sellaista esimerkiksi USA:sta tai Venäjältä. Jos tässä on 220 grammaa, minä voin ostaa 2 kappaletta tällaisia, että saan noin 0,5 kiloa kylmäainetta. Mutta sitten minä en voi ostaa sitä 0,5 kilon pakkausta kylmäainetta, jolla voisin täyttää autoni ilmastointijärjestelmän itse.
Aika merkillinen juttu. Tämmöinen on Suomen lainsäädäntö ja EU-logiikka tai mikä nyt ikinä liekki.